videosta tämmönen peliesittelyvideo ja näin kaikki mun PC-pelit, mutta tässä ensimmäinen Vive Carbon. Tää oli 50 senttiä, en pysty pelaamaan. N06, hyvä peli, enpä on pelannutkaan. Kaufman 4, Warfare. Tämä ei pikkasen pelattua. Esimerkiksi 2. Enpäs pelanneen vielä. Tämä pelin nime, mutta enpäs pelaamaan. Tämä pelin nimeäkään enpäs pelaamaan. Noin Asphalt 30. Enpäs pelaamaan. Battlefield 2. Olen sen kokeillutkaan. Mitä vaan? Pahin Assault. Enpäs vielä pelailee. Sitä Blood Money. Tää peli ei toimi lainkaan. Tää ei toimi tää peli. En tiedä. Flatout 1. Loistava autopeli tämäkin. Hitman vietä. Mä en edes pelaamaan. Sitten Kaufman 2. En pääs pelaamaan. Mitä on Project? KH12. En pääs pelaamaan. Oblivion. Olen enkään kokeillutkaan. Pikkuinen Evil. Tää oli 2 € kirpikseltä. Enpäs pelaamaan. Max Payne 2. Mutta enkään kokeillutkaan. Morrowind. Olen enkään kokeillut, olen enkään pelannut. GTA 2. Enpäs pelaamaan. Tämmönen stunttirallipeli. En mene mitään. Remsis 3. Mennään pelimeä. Aivan 08. Aika vaikee. Aivan 2004. Ei päässyt pelaamaan. Aivan 2005. En päässyt vieläkään pelaamaan. Miss Pro Street. Minä muistan Blake 2 myös. Hyvä peli. Aivan 07. Aika vaikea peli tämäkin. GTA San Andreas. Tänään pelaan todella paljon, hyvä peli. Sitten tulee viimeinen peli. Ei usko ne sieltä. Enpäs pelaa. Jep. Siinä oli kaikki mun PC-pelit ja myös kaikki mun yhdellä PCP, mutta tässä on mun paluuvideo. Voisi tehdä mun kanavani, mutta se on